Joo, Hans. Lähdetäänpä nyt aamutuimaan pesemään autoa. Joo, tämmöstä arkiajokulutustahan minä on tällä mittailu, enkä mitään virallisia kulutuksia. Että jos jollekin on jäänyt epäselväksi, niin nämä virallisia ovat näitä minun omia arkiajokulutuksia. On vaan tässä laittanut videolle. Ei pidä tosissaan näitä ottaa kuitenkaan, vaan joku voi ottaa tosissaan. Eli tässä on näitä, no nyt on viikon ajanut niin 3,9 ollut tuo keskikulutus. Ja se on ollut semmoista hybridiajoa. Ja sitten tuolla kaupungissa jonkun verran sähköllä ajanut sitten. Mutta kuitenkin sille on pakko ajaa, että pitää välillä polttomoottori käynnissä, että ei me ihan pelkästään sähköllä. Kun se on tuo auton oma 12 voltin akku, niin se menee aika äkkiä sitten tyhjiin ja se saattaa sitten ruveta temppuilemaan. Ja se ei ole hyväksi sille, jos se menee tyhjiin. Kun tässä on näitä auton omia näitä muutamia toimintoja, mitkä pitää toimia niin kuin sitä kautta, niin 12 voltin järjestelmällä, niin sen takia se pitää aina moottoria käyttää, että se lataa sen akun sitten. Akku sitten jossain välissä kuitenkin jonkun verran ja saapihan sitä pitää moottori kumpaa tahansa käyttää, eihän se ole kiellettyä. En minä sano, että se on pakko käyttää, vaan omasta tyylistä voin sanoa, että minä voin käyttää kumpaa tahansa. Että kuitenkin minä käytän polttomoottoria sille, että se vähän lattaa akkua ja pitäisi, jos meidän vaan paljon käyttää niin auton ajoakkua, niin silloin pitäisi tuo 12 voltin akkua ladata, olla ihan laturissa oikeasti, vaan se on niin iso niin se homma, että minä olen käyttänyt polttomoottoria aina välillä. Kuitenkin. Että vähän niinku järkeä koitan pitää tässä hommassa, ettei ihan mene häneksi. Kuitenkin pitkäaikainen sijoitus autoihin on oikeastaan, että ei niitä lyhyviä akuja kehtaa pitää. Vaikka mullakin näitä hybridejä on ollut aika monta, kaikennäköisiä hybridejä. Tämä Bluegari on nyt sitten tämmönen ensimmäinen auto, joka tuntuu siltä, että tämmönen voisi kelevatakin. Että kahtoo tulevaisuudessa sitten niitä uudempia RAV4 sitten, että minkälaisia ne on. Että niissähän luvataan pitempää ajomatkaa akulla. En tiedä sitten miten paljon kylmemmällä ilmalla pystyy ajamaan sitten sillä akulla. Tällähän on semmonen 500 asetta, niin sitten rupeaa jo enemmän, että kannattaa käyttää polttomoottoria. Mutta tässä on viikon keskikulutus 3,9 minun ajuilla, että eihän tuo huonokaan ole. Siinä 15 asteen lämpötilassa se menee semmosen 3,3 litraa sataselle niinku matka-ajussa, että silleen niinku hybridiajolla. Eli käytetään ihan auton tätä hybridijärjestelmää hyväksi vain, että ei niinkään pelkästään akkuajoa. Että oonhan minä kokeillut akkuajoa, sillä se on vaan semmonen, että matka-ajussa sitä jos käyttää, niin siinä ei ole tehoja sitten, jos tarvii jossain välissä, että se on vaihdettava tuo HV-modeen, eli silloin menee polttomoottori ja akku on käytössä kanssa, että kaikki tehot on sitten tallessa ja käytössä.
Mikäpä siinä. Minä kuvaan Kajaanissa seuraavan kerran. Jahas, tähän ollaan siellä Kajaanissa nyt ja kävin tuossa S-Marketissa, kun oli kahvitarjouksessa, niin kävin ostamassa Komiahon S-Marketissa. 3,80. Ostin 2 pakettia niitä ja ihan voikin sanoa, että nyt tässä vaiheessa melko edullista vielä on. Saapi nähdä mihin tämä maailmanmeno muuttuu sitten, kun alkaa bensahinta hippoilla 2 euroa ja välillä kävi yli ja alle ja melko hurjaa touhua nykyään. No varsin paljon kun tuo kulutus on noussut nyt 3,9 vielä. Joo, kyllä se on. Varovasti ajani pääsee tuommoiseen lukemiin. Mukaan välillä ajaa tämmöisiä hitaampia, tullut ajettua aika lailla kuitenkin kovempaa, että ei ihan tälleen hiastele. Mutta viikolla tuli ajettua kyllä ihan normaalisti, että ei kyllä eroa ainakaan tässäkään. Että aika hyvin kärsii kuitenkin puotella menemään, että ei se niin kuin kulutukseen näytä paljon vaikuttavaa ainakaan enempää meidän. Joo. Se on nollassa kohta tuo vielä aste pakkasta. Pitäisi auto pestä, niin olisiko tuossa just aurinkospotti, tuossa onhan siinä aurinkoa. Joo. Ransit miehiä ollaan kaikki täällä juomassa. Joo. Pesästä varsin tuo auto tuossa, niin. Näyttää, että on ihan hiekkaa tuossa auton pinnassa. No, minä kuvaan sitä sitten kanssa. Joo. Siinä sitä pitää ruveta puunailemaan. Katso ensin sisällä, että onko kaikki vehkeet tallessa. Kaikki vehkeet, jos on sit tallessa, onhan ne tässä. Kaikki vehkeet on tallessa. Kaikki vehkeet on tallessa. Tuli tästä pyörimään. Kaippa se lähtee. Saatana. Tää katto se tuli kun pyörit. Siksakkia tehnyt tässä. Siksakkia tehnyt. Zigzag. Onko se tosta
No. Joopa se joo. Johtotilanne se kertaa tuolta. Noin. Poksahtaako? Poksahtaa. Ei poksahta. Että se lähtee heti. Sen verran vilipon, että pitää takki laittaa päälle. Saattaa kylpyä. Joo. Näyttääkö se oikeaan suuntaan? Kyllähän se siinä. Sen verran. Joo. Joo, siinä.
se näihin oloihin välttää tämä pesu, että kehtaa ruveta puunailemaan tuo enempää. Oho. Väärästä pyörää sitten. Tietenkin. Joo. Puhoskat se on. Joo, kyllä. No sehän kun on kuiva, niin sittenhän se on kiilto erilainen tässä. Mikäpä häneessä. Lähettäpä takaisin Kontiomäkkiin. Jahans. Nyt lähdetään sinne Kontiomäkkiin. Kävin tuossa ennemmin S-Marketista hakemassa tosiaan sitä tarjouskahvia. Taisi jo mainitakin. Tässä meni vähän niinku 2 kärpästä yhdellä iskulla ja taisin vielä 1 kärpäinen vielä pieksää jossain päivää. En taida tällä kertaa käydä siellä. En tiedä mitä vahtoja mulla on täällä, kun mä kahtelen niin tarkkaan tonne hallille päin, että joo. Tämmöstä tämä on tämä köyhä elämä. Sillepä ei kyllä maha mitään. Tuli tuo kotitaloihin ostettua itelle joku aika sitten ja siinähän pitäisi remonttia alkaa tekemään. Katsellaan vähän niitä sokkeleita siinä, että pinnottaako vai pistääkö sen levy, sen Peskonin levy. Kahtoo vähän ja suunnitella niitä juttuja tuossa, että mikä olisi järkevintä tehdä tuommoiseen taloon. Tuulensuoja ja levyhän sinne pitäisi laittaa sinne lauvotuksen alle ja nuo pitäisi purkkaa nuo vanhat pois. Minä teen tehdä sille, että minä puran siitä sen tuulikaappi- ja saunaosaston kohdalta ja kahtelen sieltä, että mitä siellä mikä siellä on tilanne. Ja siihen tehdä se ainakin aluksi tuulensuojalevytys ja kahtoo sitten sokkeli siihen samaan. Ja sitten kahtoisin lopputalo, että mitä sille kannattaako sitä vielä tehdä. Kuitenkin lämmöt pysyy sisällä ihan hyvästi ja tarkenoo talossa, niin mikäpä siinä pystyy sitä silleen olemaan sitten.
Joo, niin justi. Nyt sitä ollaan taas täällä Kontiomäellä. Kohta ollaan tuossa katouksessa. Ja 3,9 on edelleenkin kulutus. Se vähän niinku jäksähti siihen nyt tuo. Ihan hyvällä mallilla. Eihän nuo kustannukset on paljon noussutkaan, polttoainekustannukset, kun tankkuvaa 20, niin joka kerta kun kävi tankkaamassa 20 tai 60 ei voi tankata, niin ne ei sitten niinku nouse nuo kustannukset ihan järjettömiin. Sitä ei tiedä miten usein sitä joutuu sitten tankkaamaan sillä summalla. Joo. Kat siinä. Nyt sitä ollaan täällä taas. Noin. Ärade passagerer. No niin, siinähän ollaan nyt tänään. Ja katsotaanpa. Se on 0 litraa 100 eikkat. No ei nyt sen, se oli tuossa pysäytin ja kokeilin että miten se lähtee tuossa jos pitääkö se miten pysäyttää, että niin auto piti sammuttaa ennen kuin se rupesi tuo EV menemään päälle nyt tuossa. Ja niin se on tuossa semmoisella kohtuupakkasella joku 15-20 kun on, niin jos ei paina moottoria tai EV-nappia tuossa, että polttomoottori menee päälle, niin sitten se tekee sen, että se menee kyllä sillä ajoakulla, mutta hitaasti lämpiää sitten tämä auton sisäpuoli, että se ei niin tehokas ole tuo ilmalämpöpumppu sille, että jaksa se niinku tuo akku käyttää sitä niin hyvästi, että lämpiäisi kunnolla, mutta silleen kun polttomoottorin nappaa päälle sitten siinä, jos se ei mene itsekseen, niin lämpiää sisätilat aika nopeasti ja tässä on ratilämmitys ja penkin lämmitin, niin aika hyvä on. Hyvin on tarjonnut talven ja niin tarkeni tuossa Jariksessa, että se on kyllä niin kuuma auto, että pitää aina puolittaa se lämpötila aina kun kovallakin pakkasella, että niin saatana tuntuu tukehtuu talvitakissa ainakin. Ei siinä mitään. Tämmönen oli. 3,9 oli se kulutus niin edelleenkin. Keskikulutusta se ei muuttunut nyt tällä matkalla mihinkään. Että tuossa noita pitempiä matkoja kun ajan, niin se on siinä 3,4 ollut. Ja sitten riippuu vähän niin kuin lämpötilasta. Kesällähän se menee eri lailla, että se menee tosi halavalla, että jos ei ilmastointia hirveästi käytä. Ja pistää lämpötilan niin alas kuin vain voipi, niin ihan mukavasti on tämmöisellä pärjännyt. Mutta mikäpä siinä. Lähtee syömään kun nälkä on.